miten johtaa työntekijäkokemusta, houkutella oikeat osaajat ja erottua työmarkkinoilla. Tänään TE-livessä keskustelemme työnantajamielikuvan tärkeydestä Aava ja Bangin toimitusjohtaja Vilja Laaksosen sekä TE-palveluiden Imago-hankkeen koordinaattori Marjo-Riikka Utriaisen kanssa. Lähetyksessä käsitellään myös työnantajille suunnattuja Imago-valmennuksia sekä kuulemme kahden työnantajan ajatuksia aiheen ympäriltä. Tervetuloa mukaan lähetykseen Imago-hankkeen koordinaattori Marjo-Riikka Utriainen Pirkanmaan TE-toimistolta. Kiitos. Marjo-Riikka, miksi työnantajamielikuvan kehittäminen on ihan valtakunnallisesti tärkeä aihe? No tietysti yritysten arjessahan se näkyy semmoinen vakavana osaajapulana, mutta sillä on yhteiskunnallinenkin merkitys sillä niin kuin työnantajamielikuvalla. Pohjimmillaan me puhutaan siitä, että riittääkö meidän työnantajille osaajia, riittääkö työntekijöille, tekijöitä, mutta sitten samalla me puhutaan myös ihan siitä meidän yhteiskunnan, hyvinvointiyhteiskunnan säilymisestä. Eli me toivotaan, että kun me tuetaan yrityksiä työnantajamielikuvan kehittämisessä, niin samalla me sitten edesautetaan myös työvoiman liikkuvuutta maan sisäisesti, mutta sitten myös ihan kansainvälisesti. Korostuuko tuo työnantajamielikuvan kehittämisen tärkeys erityisesti jollain tietyllä toimialalla? No se on varmasti niin, että niillä toimialoilla, joilla työvoimapula on akuutti, puhutaan vaikka teknologiateollisuudesta, sote-alasta, niin silloin se on erityisen tärkeää. Mutta mä itse kyllä uskon, että se on tosi tärkeää kaikilla aloilla. Me tiedetään, että meidän väestö vähenee ja yritykset joutuu tekemään monimuotoista rekrytointia entistä enemmän, niin silloin on hirveän tärkeää, että siihen valmistaudutaan ja ennakoidaan ja varmistetaan se oma yrityksen kilpailukyky sitten myös tulevaisuudessa. No Marjo-Riikka, miten tuota työnantajamielikuvaa sitten voi ihan käytännössä lähteä kehittämään? No siihen on varmasti monia keinoja, miten lähtee liikkeelle, mutta varmasti niin kuin tärkeintä on se, että kun työnantajakuva ei tietysti ole mikään päälle liimattu tarra, vaan se pohjautuu siihen totuuteen, minkälaisia me ollaan, niin varmaan kannattaa lähteä miettimään, että millaisia me ollaan yrityksenä, minkälainen se on se viesti, mitä me halutaan kertoa, ja sitten myös ymmärtää se, että kuinka työntekijät meidät näkee ja ne työnhakijatkin näkee. Ja siihen lähtöön on tietysti, jos miettii, että miten käynnistyä, niin on olemassa ihan apua ja palvelua saatavilla, että esimerkiksi nämä Imago-hankkeen valmennukset on sellaisia, millä voi lähteä liikkeelle ja niistähän me kuullaankin sitten tässä lähetyksessä vähän tarkemmin. Kyllä, kiitoksia Marjo-Riikka sinulle. Kiitos. Seuraavaksi kuulemme keskisuomalaisten työnantajien kokemuksia tästä aiheesta. Olen Katri Paakkari, Hotelli Alpasta ja toimin täällä toimitusjohtajana. Meillä on täällä 30 henkilöä henkilötyövuosissa töissä, mutta sesonkiaikoina huomattavasti enemmän. Toimitaan Jyväskylässä, Jyväsjärven rannalla ja hotelli- ja ravintola-alalla. Meillä on tässä 126 huonetta, pari kokoustilaa, ravintola ja iso järvinäköala kesäterassi. Tällä hetkellä tosiaan hotelli- ja ravintola-alalla on haasteita löytää ammattitaitoista henkilökuntaa, erityisesti tämän koronamuutosten jälkeen. Mutta meillä täällä hotelli Alpassa on onneksi pitkäaikainen sitoutunut henkilöstö, toki näin sesonkia ennen on haastetta löytää yhtään kokeneempaa henkilöstöä, että pitkälle koulutetaan itse ja perehdytetään tähän työhön. Mutta sieltä toki tulee sitten tämmöistä nuorta, raikasta energiaa. Työnantajamielikuvalla on erittäin iso merkitys ja huomaa tällä hetkellä rekrytoinneissa nuoret kyselee tämmöisiä vastuullisuusasioita, että miten on hoidettu ja esimerkiksi ovat kiinnostuneet erilaista tämmöistä Green Key-sertifikaatista, joka meillä on. Lähdin mukaan tähän Imago-valmennukseen. Sain sähköpostilla mainosta TE-palveluista ja myöskin sieltä oltiin sitten puhelimitse yhteydessä. Aihe on ajankohtainen, minkä vuoksi kiinnostuin siitä ja
olen kyllä pitänyt valmennuksista sillä lailla, että tulee uutta näkökulmaa asiaan ja myös on ollut oikein hedelmällisiä keskusteluja eri alojen edustajien kanssa. Tähän mennessä nämä imagovalmennuskerrat ovat olleet oikein kiinnostavia ja ovat antaneet taustaa erityisesti kokonaisuudessaan työnantajamielikuvan kehittämiselle. Ja ihan konkreettisesti ajateltuna viestinnän suunnittelulle, kuinka sisäinen viestintä suunnitelmallisesti tehdään ja sitä kautta myöskin rakennetaan sitä ulkoista työnantajamielikuvaa. Kyllä tätä imagovalmennusta suosittelen ihan kaikkien alojen yrityksille. Esimerkkinä me olemme PK-yritys ja olemme saaneet paljon uutta valmennuksesta ja myös näistä eri alojen edustajien kanssa käydyistä keskusteluista. Meillä on lähetyksessä mukana myös metallialan tuotantoon keskittyvän Maarlan henkilöstöjohtaja Anne Puukilainen. Tervetuloa mukaan, Anne. Kiitoksia kutsusta. Anne, teidänkin yritys on mukana näissä imagovalmennuksissa. Miksi tuo työnantajamielikuvan kehittäminen on teidän yritykselle ajankohtaista? Kyllähän meillä teollisuudessa on työvoimasta vähän pulaa. Me ollaan oltu siinä onnellisessa asemassa, että meillä ei vielä se pula ei näy, mutta rekrytoinnit ovat olleet aika haastavia, pitkäaikaisia ja ehkä hyvin erilaisia kuin aikaisemmin. Ja toinen asia on se, että meillä on 3 erilaista yrityskulttuuria ja niiden yhdistämisessä huomattiin, että meidän pitää luoda yhtenäinen ajatus siitä, ketä me olemme. Miten Anne? Viime aikoina mediassa on ollut esillä tämä kilpailu osaavasta työvoimasta. Teidän yritys sijaitsee keskellä Suomea tuolla Viitasaarella. Millainen merkitys liiketoiminnan sijainnilla on ollut sinun mielestäsi osaavan työvoiman löytämisen suhteen? Kyllähän tuotannon työntekijöiden löytämiseen liittyy vaikeus, koska tuotannon työtehtävät tehdään siellä paikallisesti, siellä meillä tuotantotiloissa. Mutta taas toimihenkilöpuolella tämä etätyömahdollisuus, mikä nyt tässä koronan aikana on meilläkin, osaaminen on siihen kasvanut, niin se oikeastaan se paikka ei ole enää millään tavalla merkityksellinen. Että toisaalta me edetään niin kuin 2 erilaista todellisuutta. Että meillä on tämä toimihenkilötodellisuus ja sitten meillä on se tuotantotodellisuus, joka on haastava pienillä paikkakunnilla se työvoimasaanti. Kerroitkin tuossa, että olitte havainnoinut sieltä oman liiketoiminnan piiristä jo erilaisia asioita liittyen sitten tuohon yrityskulttuuriin, mutta minkälaisia käytännön toimenpiteitä muuten teidän yritys on lähtenyt jo tekemään työnantajamielikuvan kehittämiseksi? Joo, 2 vuotta sitten avattiin meidän strategiaa, niin kuin konsernin strategiaan, ja sinne asetettiin 1 tavoitteeksi, että meistä tulee Pohjoisen Keski-Suomen paras työpaikka. Ja tämä oli todella hyvä ratkaisu hyvin monella tavalla. Tämä oli myös sen takia hyvä ratkaisu, että se laittoi meidät sen asian eteen, että meidän täytyy tarkastella, ketä me olemme, mitkä on meidän arvot ja mihin me kaikessa niin kuin pohjataan. Ja siitä se on lähtenyt liikkeelle. Ja aina kun joku asia on strateginen tavoite, sille täytyy määritellä tavoitteita, siis selkeitä konkreettisia tavoitteita. Niitä täytyy mitata, niitä täytyy seurata, analysoida. Ja sitä työtä me ollaan nyt sitten tehty. Voisiko siis sanoa, että näkisit, että tämä työnantajamielikuvan merkitys on merkittävä sitten ihan koko liiketoiminnan kannalta? Kyllä. Kyllähän kaikkihan lähtee siitä, että ketä me siellä ja mitä me siellä sisällä tehdään. Että jos me puhutaan toista rekrytointitilanteissa, mitä työntekijä kokee sitten meillä työskennellessä, niin eihän hän sitoudu meihin ollenkaan. Että se on todella tärkeä asia. Ja kyllähän se aina sanotaan, että kun ovesta tulee talon sisään, niin hengen siellä aistii. Ja tästähän siinä on loppujen lopuksi kysymys. Kiitos sinulle haastattelusta, Anne. Kiitoksia. Seuraavaksi saamme keskusteluun mukaan Avaet Bankin toimitusjohtaja Vilja Laaksosen. Muistutuksena, että tähän lähetykseen voitte osallistua lähettämällä chat-kysymyksiä meille koko lähetyksen ajan. Käymme niitä läpi tuossa lähetyksen loppupuolella.
Tervetuloa mukaan, Vilja Laaksonen. Kiitoksia. Vilja, miksi työnantajamielikuva on tärkeä asia? No siinä varmaan eri teemoja ja näkökulmia voi tarkastella, mutta ehkä hyvä lähteä purkamaan kolmen keskeisen kohderyhmän kautta. Eli ensinnäkin ne työnhakijat, toisaalta omat työntekijät ja kolmantena asiakkaat ja se laajempi sidosryhmä. Ensinnäkin siellä työnhakijakentässä tietysti me halutaan löytää sitä osaavaa työvoimaa, mistä tiedetäänkin, että tällä hetkellä monilla aloilla on sitä isoa pulaa. Toisaalta me halutaan löytää juuri ne oikeat työnhakijat, eli mitä enemmän me kerrotaan siitä meidän kulttuurista, meidän tavasta toimia, sen todennäköisemmin ne oikeat henkilöt innostuu siitä meidän yrityksestä ja löytää sen meidän työpaikan. Toisaalta taas siellä omalla työntekijäpuolella, tällä hetkellä tuoreiden tutkimusten mukaan jopa 40% työntekijöistä harkitsee työpaikan vaihtoa seuraavien kuukausien aikana. Eli miten me voidaan varmistaa heille se paras mahdollinen työpaikka, vahvistaa heidän työntekijäkokemustaan. Ja totta kai nämä heijastuu sinne asiakaskenttään, eli se sisältä vahva yrityskulttuuri, sisältä vahva työnantajabrändi, niin kyllähän se houkuttelee myöskin asiakkaita. Se on semmoisen vastuullisen ja kestävän liiketoiminnan käyntikortti tietyllä tavalla. Eli itse asiassa hyvinkin moniulotteinen aihe. Kyllä. Joo. Mites Vilja, mitkä on ne tärkeimmät konkreettiset toimenpiteet, joista työnantajan kannattaa lähteä liikkeelle työnantajamielikuvan kehittämisen suhteen? Melkein tuossa voisi nostaa ehkä 4 vaihetta esiin. Eli ensimmäinen on aina se, puhutaan työntekijä- tai työnhakija-ymmärryksen vahvistamisesta. Eli tunnistetaan, mitkä on meidän porukalta tärkeitä asioita, mitkä taas sekä meidän työnhakijoille on niitä tärkeitä asioita. Ja voidaan sen ymmärryksen valossa tehdä niitä tärkeitä tavoitteita, asettaa vaikka se, millainen työnantajamielikuva me halutaan sitten olla. Toinen keskeinen asia on se, että rakennetaan se malli, millä me ylläpidetään sitä tiettyä tavoitetta siellä arjessa. Se voi kiinnittyä vaikka sisäiseen viestintään, siihen rekrytointiprosessiin, monimuotoisuuden huomioimisen kauttaaltaan siellä sisäisissä ja ulkoisessa viestinnässä. Ja sitten me mennään niinku kolmannella tasolla ihan siihen arjen, ehkä niinku työnantajan mielikuvan toteuttamiseen ja arjen viestintään. Ja sehän tarkoittaa sitä, että mahdollisimman moneen siellä organisaatiossa pitäisi tietää ne tavoitteet ja pystyä myöskin toimimaan ne sen mukaan. Eli puhutaan juurruttamisesta. Eli koko porukka voi ottaa omaksi sen yhteisen tavoitteen, mitä me halutaan olla. 4. liittyy siihen seurantaan ja mittaamiseen, eli samaan tapaan kuin vaikka myynti, markkinointi, talous, niin myöskin työntekijäkokemukseen, yrityskulttuuriin liittyvät asiat on mitattavaa ja liiketoiminnan kannalta keskeistä asiaa, eli ehdottomasti teemoja, mitkä pitäisi olla jokaisen johtoryhmän agendalla. Eli hyvinkin jaoiteltavissa ja tunnistettavissa olevia asioita. Kiitos tästä. Mitä sanoisit varsinkin alkutaipaleella, kun sitä työnantajamielikuvaa lähdetään sitten kehittämään, niin minkälaisia on ne sudenkuopat? Mihin voi tippua? No ehkä sanoisin, että eka voi olla se, että ei niin kuin tunnisteta sitä lähtötilaa tai sitä tavoitetilaa. Eli periaatteessa tulee se paine sisältä tai ulkoa, että tämä on tärkeä teema ja tähän pitäisi tarttua. Mutta ei oikein tiedetä, että mitä kohti me kuljetaan. Eli ne toimenpiteet voi olla ei välttämättä yhteen suuntaan vieviä. Se voi ehkä olla se tyypillisin asia. Toinen sudenkuoppa on se, että vaikkapa yrityksessä huomataan, että kärsitään siitä pätevästä työntekijöistä, rekrytoinnissa on haasteita ja lähdetään hyvin vahvasti panostamaan siihen ulkoiseen viestintään, markkinointiin ja unohdetaan tietyllä tavalla se sisäinen puoli. Ja kuitenkin se sisältä vahva yrityskulttuuri on se, minkä pitäisi näkyä myös ulospäin sellaisena brändinä, johon ne työnhakijat ja myöskin asiakkaat haluaa sitten sitoutua, niin ennemmin niin päin, että vaikka niin kuin tiiviilläkin toimenpiteiltä sisältäpäin vieden ja varmistaen sitten, että se vahva hyvä työ, mitä siellä tehdään, niin se näkyy kaikessa, niin rekrytointiviestinnässä, perehdyttämisessä kuin sitten siinä arjessa, miten me ollaan vuorovaikutuksessa sekä meidän työntekijöiden että meidän asiakkaiden kanssa. Eli yhtenäistä linjaa sitten näiden osalta. Kiitos. Hei, palataan Vilja vielä kohta sinun kanssasi. Yrityksille on nyt tarjolla maksutonta imagovalmennusta, jonka teemana on vahvan työnantajamielikuvan rakentaminen juurikin sisältä ulospäin.
käydään nyt katsomassa vähän lisää noita faktoja imagovalmennukseen liittyen. Bang tosiaan tuottaa vuoden 2022 imagovalmennuskokonaisuudet. Valmennuksia on tarjolla valtakunnallisesti ja syksyn valmennuksiin on nyt haku käynnissä. Vilja, käydään nyt seuraavaksi vähän läpi noita chattiin tulleita kysymyksiä. Meillä on ennakkokysymyksenä täällä. Millaiselle yritykselle imagovalmennus erityisesti soveltuu? Mä melkein sanoisin, että mikä tahansa yritys, joka huomaa sen innostuksen tai tarpeen sille työnantajan mielikuvan kehittämiselle, on se sitten ne sisäiset vahvuustekijät, osaajamarkkinointi, rekrytointi ja perehdyttäminen, niin ehdottomasti kannattaa hakea mukaan. Oli sitten pidemmällä prosessissa tai sitten vasta aloittamassa. Joo, mitenkäs imagovalmennukseen osallistumiseen, vaan onko siihen ne jotain kustannuksia tai velvoitteita yrityksille täällä kysytään? Mitä sanot tuo? Imagovalmennus on maksuton yrityksille, eli maksuvelvoitteita ei siihen sisälly. Meillä on 3 innostavaa valmennuspäivää, mitkä kuuluu siihen kokonaisuuteen, niin lämpimästi tervetulleeksi toivotetaan yritykset kaikille näille päiville. Kiitos katsojille kysymyksistä. Tuossa Vilja, vähän sinulla tulikin chat-kysymysten vastauksissa, mutta sanotko vielä, kiteytätkö vielä, että miksi kannattaa hakea nyt mukaan näihin syksyn imagovalmennusryhmiin? No mä sanoisin, että varmaan tämä työnantajan mielikuva erityisesti niin kuin sisältä ulospäin rakentaa, niin se on varmasti sellainen osaamisalue, mikä tällä hetkellä on vahvasti nousussa, sen arvostus on nousussa ja sen tarve on myöskin nousussa. Ja mä sanoisin, että ne yritykset, mitkä nyt lähtee tähän vahvistamaan, niin ne on hyvässä etulyöntiasemassa myöskin varmistamassa sitä niin kuin tulevan työvoiman saamista, myöskin sitouttamassa omia työntekijöitään. Ja mä sanoisin myös yksi sellainen ehkä yhteiskuntaan kiinnittyvä teema. Jokainen yritys, joka rakentaa sitä sisältä vahvaa työnantajamielikuvaa panostaen siihen työntekijäkokemukseen, niin kyllähän ne osaltaan rakentaa aina sen kestävämmän yhteiskunnan pilareita. Eli varmastikin siitäkin näkökulmasta erittäin tärkeä teema. Kiitos Vilja sinulle oikein lämpimästi. Kiitoksia. Haastattelusta. Työnantaja, mikäli kiinnostuit näistä imagovalmennuskokonaisuuksista, haku on nyt tosiaan auki. Hakuohjeet löydät tämän lähetyksen lähetyskortilta ja lisätietoja voit kysyä oman alueesi TE-palveluista. Kiitos seurastasi tänään.